Terve. Mä uskon, että on pikkuisen. Tuolla Jyrännin ja Kampalan, siellä on lippusiimat, niin kasvaa. Mä en tiedä, paljon meillä tässä aikaa. Eikö se tuo?
Kaisa, menkääsi, mä otan kuvan. Kaisa! No, mä otan lisää. Äänestä tunnistetaan. No niin, okei, okay. Menkää siihen. Menkää siihen, mä otan teistä kuvan. Ei mulla mikään muu kuin parvi. Toinen vielä. Toinen vielä, toinen vielä. Iso osaakia. Kaisa, mulla on ne. Oli 20 000 makkasta.
Oh,